Chao. Bắp có hành tinh này. Ê cái số ai? Nó vi tu rong kari satana. Tuo này số ai? Mitä vittua nyt taas? Ja perse ei saa olla yhtä ruskeita. I don't panna the shit in the asshole because I am the pussy cop. Read me. Can you read me, Houston? We have a here problem. We have a here a vet Suzuki. A vet Suzuki. Can you read me? Can... Alpha Echo, Robert Dad. Okay, we send help to you. Thank you, Houston. Oi! Siellä oli. Eka heitä. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Se on tuo... Ne on tänne tullut nuo linnut, saatana. Kaverit. 5 pimsaloroa ja 4 jättä. Elikkä yksi on mulla. Ottaisimme tämmösen asialinjan nytten ja... Emme kiroilisi ja puhuisimme kaikkia viksuja juttuja nyt videolla. Unohtaisimme kaiken tämmösen... turhan jutun ja olisimme asiallisesti, niin kuin ihmiset on. Paskan vitut, sanon minä, vittu. Vitu asialinjat saa. Ja nyt meillä on tämmönen piirustusosio. Vähän karvoja siihen nuin ja tuosta niin häpyhuoltopelistä nuin, niin tuolla hiljaa nuin. No ja sitten täällä kun on klitoris sitten täällä ylempänä, niin siihen ei välttämättä tarvi nykiä, vaan täältä sitten peukalolla näin, niin venytetään sitten klitoriksen päältä vaan sitä nahkaa tänne taaksepäin. Sillä noin sitä nahkoa venytellään tänne taaksepäin, niin siihen tulee sen klitorikseen semmonen jännä paine sitten. Vittu ja saippuota persiiseen, se pestään puhtaaksi, sitten vaan nuolastaan ja vittu sitten vedetään kyrpällä persen reikä. Mä vittu mitä saa. Koira täällä. Mitä sanoo kameralla toisella puolella oleva homo? Mitä sanoo homo siellä? Minä näytän, että se tanssittaa. Sinä horo, onko sulla persissä poro? Tämä on pilavatain hyö. No haloo, kuuluko? Se on maa serkku täällä. Se on maa serkku täällä, terve. Reikä, se on rinkelis. Vittu, kyllä selvinpäinkin on kivaa. Benjamin, olette salaisen palvelun kuulustelussa. Kertokaa heti, missä pommi on. En tiedä mitään mistään pommista. Missä pommi on? Mikä pommi? Kertokaa nyt, missä pommi on. Ei minulla ole mitään pommia. Missä se pommi on, vittu? Moro! Pusi pusi ja hali hali kaikille. Minä tykkään tästä kaikista niin paljon. Minä melkein liikutun, kun minä tykkään niin paljon kaikista.